sinne meni. Mua ollaan vastassa täällä. Radio pöpöttää tuolla. Saitaa olla Yle X, kanava. Se on ihan hyvä. Tarpeeksi tommonen äänekäs, mutta ei ole niitä ärsyttäviä radiomainoksia. Täällä on niin mahtavat värit. Valitettavasti tää kännykkäkamera ei kyllä näytä niitä ollenkaan niin kirkkaina ja hienoina. Tää on tämmönen hailu. Näettekö te, noi on ihan tommoset niinku neon keltaiset, neon oranssit. Ei ne näytä tässä ollenkaan niin hienolta. Mitäs tää tapahtuu? Kanat on kissahäkin ympärillä. Voi sua pikkusta. Hyvä. Senkin ryökäleet. Toi kanalan seinä korjata. Ne siis hyppää tuolta. Ja tarvitsisi tulla ihan niinku vehkeitten kanssa korjaamaan se. Mitä ootte vailla? Mä tuon teille tätä merilevää. No niin. Jotain muutako? Mitenkö mä teille kauraa vai? Kantaa. Mistä tietää, onko lehmä syönyt? Vasemmalla kyljellä. Vasen on siis takapäin vasen. Eli kun sä seisot lehmän takana, niin sun vasemman käden puoleinen puoli on vasen. Vasemmalla kyljellä tossa. Vasemmalla kyljellä. Tossa. On kuoppa, jos lehmän maha ei ole täynnä. Eli pötsi. Tässä näin. Siellä toisella puolella saa olla kuoppa. Tämä ei merkkaa mitään. Sillä on ihan eri elimet sillä puolen. Jos haluaa tietää, että onko lehmä hyvässä kunnossa, niin kannattaa laittaa korva siihen kuoppaan ja kuunnella. Sieltä pitäisi kuulua. Tasaisin väliin on semmoista, kun se pötsi supistelee siellä. Tämmöistä tietoa. Ei ole mitään hätää näillä kavereilla. Ja niillä on täällä paljon ruohoa kyllä. Ei ne nälkään kuole. Aina joskus välillä on vähän semmoinen fiilis, että saako se tarpeeksi ruokaa, mutta sitten kun katsoo sitä kuoppaa, sitä sanotaan nälkäkuopaksi, niin sitten selviää, että ei ole nälkä. Nyt laitetaan tämä naksuva lanka täältä vähän ylemmäs. Noin.
Joo. Upsista kekkaa. No niin, ystäväiset, mä lähden nyt töihin. Ai niin, pippuri. Sitä ei parane unohtaa. Mä voin vieläkin rotaatiolaiduntaa noita lehmiä, mutta toi ruoho ei oikeastaan kasva paljon enää. Se kasvaa todella hitaasti. Niin mä pidän niitä nyt tuossa yhdellä laitumella. Jos näyttää siltä, että ruoho on vähän palautunut, niin mä voin vielä tehdä niillä kierroksen, mutta ton naapurin puiminen kesti jonkun aikaa ja mä ajattelin, että mä pidän tauon siinä, mutta ei se nyt ilmeisesti sitten tule puimaan sitä, joten ehkä mä voin kohta sitten lähteä taas tekemään sitä kierrosta ja ehkä ottaa jonkun tuosta puimatta jääneestä alastakin laidunnukseen. Siellä on nimittäin nurmi alla. Pippuri voi oikein hyvin. Heitetään sille tästä tätä vesiheinää, joka on vähän tämmönen rikkaruoho, että sitä pitää täältä vähän poistaakin. What? Täällä kasvaa. Tykkäisiköhän se noista? Miten nämä? Nämä on selvästi jotain retiisejä. Siinä on sulle pari retiisiä. No niin, nyt mun täytyy lähteä takas töihin. Kattokaa miten ihanasti tuolla kukkii. Ja syksyn värit ei valitettavasti kyllä yhtään tuo oikeuksiinsa tässä, mutta mikä ihana vuoden aika tämäkin.